Niin, puukulauvoille se nimikin. Ja sitten myöhemmin venäläiset teki siihen suksitehtaan. En tiedä onko siellä... Ja parkettitehas. Ja parketti, niin. Niin, ja teillähän pitäisi ollut... Lahälylän kyllä. Niin, mutta ei, mutta tää suksitehas oli siellä. Ei oo sitä ollut. Siellä on nykyisin huonekaluja tekevät siinä. Ja... Tässä on vanhoja kalamajoja, kahtakaa kiireesti näette vielä tuolla joen seurassa. Mä oon sisään mennyt jo melkein kaikki. Suurin osa hävinnyt tuossa on vielä. En kaloja säilytti. Se on niinku kalamajat ainakin. Kalastusvälineitä ja siitä lähtee Kaalamoja. Siinä Kaalamo menee. Ennen tuostahan kulkikin se tie. Tämähän on rakennettu uudestaan koko kylän. Vesahan se on niin ollut tänne lähtemään. Meidän Vesa nimittäin. Omaa autolla. Onko niitä kätköjä Ne geokätköjä, kun se on. Niin. Joo, aivan. Viron matkallakin, niin se piti pysähtyä joka paikassa. Mulla on pari ystävää kanssa siinä. Minäkin olen rekisteröinyt sinne, mutta en ole yhtään käynyt vielä ehtinyt. Vesa on ihan... yli 7 vuotta. Sehän kävi Viipurin lähellä vai missä se oli se Niin. vanha helikopteri? Niin joo, niinhän ne oli käynyt siellä sitten. Se kävi omalla autolla. Sitten ei ollut mitään Ei ollut mitään. häiriötä.